Turvallisuusvirasto esittää Hiisiviikonloppu ja sinä. Tässä on Juho. Juho on päättänyt osallistua Hiisiviikonloppu-nimiseen roolipelitapahtumaan. Seuraamalla Juhon tekemisiä sinäkin opit kaiken tarvittavan tapahtumasta ja siihen osallistumisesta. Kaikki alkaa ilmoittautumisesta. Aluksi on hyvä tutustua tarjolla olevaan ohjelmaan, lukea lomakkeen täyttöohje huolellisesti ja täyttää lopuksi lomake huolellisesti harkiten. Aikaa tähän kannattaa varata vähintään puoli tuntia. Noin. Hienoa. Hyvä Juho. Paikalle saapu. Jos sinulla on ajokortti, pääset paikalle kätevästi autolla. Tapahtumapaikka vaihtelee, mutta tarjolla on aina hyvät ja yksityiskohtaiset ajo-ohjeet. Luettuasi ilmoittautumislomakkeen huolellisesti et varmasti eksy matkalla. Kanssamatkustaja. Jos mahdollista, voit jakaa kyydin muiden osallistujien kanssa. Muista silloin ottaa kanssamatkustajasi huomioon. Diskoon, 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 diskoon. Enoon, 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 enoon. Sinne mennään, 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 mennään. Propautuminen. Tapahtumalla on oma, varsin kattava varasto erilaisia vaatteita ja rekvisiittaesineitä. Vaikka sinulla ei olisi lainkaan omia varusteita, voit luoda monipuolisia asukokonaisuuksia. Fantasia, kyberpunk, steampunk, skifi, tähtien sota, Yölarpi. Hiidessä pidetään usein yölarp, lyhyt ja hieman kevyempi ja kokeellisempi liveroolipeli. Aikaisemmissa tapahtumissa yölarpeissa on ollut muun muassa kestikievareita, panttivankitilanteita, tulhu ja mielisairaalan eristysselli. Larpin purku. Larpin jälkeen pidetään purku, jossa pelin tapahtumat käydään läpi ulkopuolelta käsin muistuttaen, että kaikki oli vain peliä, ei totta. Tapana on myös, että jokainen pelaaja saa kertoa oman pelinsä tapahtumista erikseen. Tällöin on syytä olla tiivis ja nopea, ettei pelin purku veny kohtuuttomasti. Tappakaa minut. Hiidessä on myös tapana jakaa omastaan muiden kesken. On kuitenkin kohteliasta odottaa, että sinulle tarjotaan, eikä mennä omin luvin syömään toisten makeisia. Mafioso. Mafioso on Hiidessä suosittu peli. Yksi pelaaja ottaa kertojan roolin ja lopuille arvotaan joku pelin muista rooleista. Kertoja johdattaa pelihahmoista koostuvaa kylää päivästä toiseen. Päivien välillä on yö, jolloin toiminta alkaa. Ensin mafiosot heräävät, tappavat jonkun toisen pelaajan, menevät nukkumaan, lääkäri herää, parantaa jonkun mahdollisesti kumoten mafioseen tekemän murhan. Hullu herää ja tappaa jonkun, jos haluaa. Sitten tulee päivä ja kaikki kyläläiset pohtivat keskenään, kuka on mafioso ja kenet tulisi lynkata.